Tiesittekö, että Kymenlaakso on ainoa maakunta, jossa maakuntakeskuksia on yhden sijaan kaksi? Ne ovat Kotka ja Kouvola. Kymenlaakso on myös melkoisen onnekas maakunta, ainakin lotossa mitattuna. Sinne on nimittäin osunut kolmanneksi eniten päävoittoja, kun ne suhteutetaan euromääräisesti maakuntien asukaslukuihin. Unescon maailmanperintökohteita bongailevat löytävät yhden sellaisen Kouvolasta, sillä Verlan puuhiomo ja paperitehdas kuuluvat valittuun joukkoon. Kouvolaan on myös osunut maakunnan suurin lottovoitto, 10 miljoonaa euroa. Hamina tunnetaan hyvin harvinaisesta ympyränmuotoisesta kaavastaan. Maailmallakin vastaavia kaavoja on varsin vähän, tunnetuin näistä lienee Palma Nova Koillis Italiassa. Ympyräkaupunki Hamina on väkilukuun suhteutettuna sekä päävoittojen euromäärän että kappalemäärin mitattuna Kymenlaakson onnekkain lottokunta.